No niin, ja siinä Jori näyttää vähän mallia, kuinka toi homma käy. Meidän olisi uinut jo tossa vaiheessa. Joo, meitä tästä tuki. Oliko vapaaehtoisia muita kokeilemaan tukkia? Ei todellakaan tässä. Kannattaa tulla kyytiin, on yksi vapaaehtoinen. Pääsempi kyyti. Ei mä tuu siellä. Eikö tule? No niin, mennään nyt tänne taloon. Minne asti se mennä? Käyt siellä Pyhäselän kierroksella vai? No, ajattelin käydä siellä pikkasen tutkimassa, että olisiko sielläkin hyviä pöllejä olisi pukkaa vielä, että onko niitä jäänyt vielä uitoita, muovipuita, sumapuita tai Sumapuita kattelemaan tonne joen suulle. uppotukkeja jäänyt tai muuta niin. Siellä käytiin katsomassa, ettei kukaan karauta veneellä niihin. Joo, Tälleen sitä ennen vanhaa. Ja näköjään kyllä nykyään. Mitä se nyt? No huh. Kattokaa nyt, mies punnertaa tukilla. Kyllä jäisi tekemättä. Istumallakin mennään, jos ei muuta. Kyllä, just. Helppoa hommahan tää on. Kyllä. onko mä heti suosiolla, että kerrankin sattuu näin, kun aina joutuu tekemään hirveästi töitä niin. Ai nyt on niinku helppo homma, niinkö? Sitä pitää suukotella välillä, että pystyy Enää mene sen pitemmälle kuitenkaan. Täällä on katsoja. Joo, ei tämä ei pistä vastaan ollenkaan. Ei pistä, tää antaa mennä miten päin vaan tähän tukille ja vaikka makkuullekin lopulta, jos ei muuta. Aurinko paistaa niin nätisti. Oi! Korkealla kunnalla pungat huminoi. Kirves kaukkaa puuta, haukkaa pokaa, sahaa voi. Jätkä siellä päätä hiellä. Leivän saada voi. Muilate sorulla voi. Kohta molskattaa. Hyvä Jori, Aplodit, tukki pyörii ja mies painaa kun orava pyörä kehälle. Huomasitteko? Älä lopeta nyt, eikä. Ehkä perässä. Hyvä Jori, hyvä! Aplodit. Se oli hieno siinä. Hyvä! Sen verran, että tässä oli pakko, niin mitä muutakaan Jorilla osaa? Kerropa. Väliportauskunnassa vieressä, mutta kyllä mä sanon, että Jorin osaa sen väkivityn ja yhdistetyn ja luksihuikon ja rullalukin ja rullasen. Tehdään venekset on tehnyt Mikael Kastanen, että tuo Hei! No niin, Jorin kaste on tehty. Oli sellainen show. Jospa ensi vuonna sitten tukkilaisen kaste sitten. Tukkilaisen kaste on silleen, että 1 tai 2 miestä samalla pöllillä pyörittää ja yksi pitää niinku karhuotteella kiinni, niin Joo. sitten ensi vuonna se. Kyllä, eli kumpi putoo vai miten? Silleen, että yksi ottaa jo valmiiksi, kato kiinni niinku tukista niinku näin ikään karhuotteella ja se pyöräytetään ympäri Kyllä. molemmissa päässä ja pyöräytetään. Just. Mutta eikö siinä tommoista 2 ukkoa, että kumpi ottaa toisen? Se on rullaus. Se on hyvä. Et siinä minulla onkin Suomen mestaruus hallussa. Selvä. Et jos... Ja rullauksen Suomen mestari Jori. Kiitos. Hiki tuli kattoessa. Melkein kun tämmöinen laiska liikkuu, eli tuli liike pahoinvointi.